Vedenhaltijan kampa. Kesäaurinko paahtoi kuumasti. Päätin mennä lammelle uimaan. Minä polskin, hypin ja sukelsin ja innostuin leikkiin huimaan. 2 tuntia vedessä viilenin. Olin suojassa hellesäältä. Mutta tiesin, kuuma on heti taas, kun lähden kotiin täältä. Nousin rannalle. Äkkiä värähdin. Seisoin yksin hietikolla ja oudosti alkoi pelottaa siinä rannalla autiolla. Puin vaatteet ja tein jo lähtöä, kun katsahdin laiturille. Jokin olento, naisen näköinen, oli istahtanut sille. Hänen tukkansa oli kuin putous ja välkkyi auringossa, ja kultaista kampaa kuljetti hän hiustensa aallokossa. Minä lymysin puiden varjossa ja tuijotin kummaa naista. Tuskin hengitin, sillä en milloinkaan ollut nähnyt samanlaista. Hän tukkansa suori ja palmikoi ja äkkiä sukelsi veteen ja sitten katosi aaltoihin. Jäi vain renkaita laiturin eteen. Hiivin hiljaa ja varoen lähemmäs. Jokin kirkas lankuilla hohti. Kultakampa! Halusin saada sen ja harppasin aarretta kohti. Hetken epäröin. Taakseni katsahdin. Ei kai minua näe kukaan. Sitten äkkiä juoksuun säntäsin. Kultakamman nappasin mukaan. Minä juoksin ja läähätin ja pian en nähnyt mitään. Koko suuntavaistoni kadotin, en tiennyt länteen vai itään. Sitten uskalsin katsoa taakseni. Voi minua onnetonta. Veden olento jahtasi minua. Oli juoksu jo ponnetonta. Hei, pysähdy, olento kiljaisi. Otit jotain, joka on minun. Sinä varastit. Kultakampani ei taatusti ole sinun. Niin me juoksimme tietä eteenpäin, peräkanaa, hullun lailla, eikä ainuttakaan ihmistä edes näkynyt lähimailla. Kylän raitille pian jo saavuttiin. Silloin heräsi koirien joukko. Vau, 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 se louskutti, kaikui jokainen kuja ja loukko. Veden olento säikkyi ja perääntyi. Sitten alkoi hillitön ajo. Nainen pakeni koiria kauhuissaan, kunnes näkyi jo lammen kajo. Olin selvinnyt. Uskalsin manailla. Siitä sait senkin ilkeä muori. Kultakammalla et enää milloinkaan sinä kaisla tukkaasi suori. Tulin kotiin ja kerroin äidille. Kultakamman hänelle näytin. Olin väsynyt, hirveän nälkäinen. Monta kertaa lautasen täytin. Äiti säikähti. Vaikeni kokonaan. Otti kamman ja talteen pani. Hän varmasti pahaa jo aavisti, kun sai kuulla kokemastani. Tuli ilta ja laski jo aurinko. Pian unohtui huoli ja juoksu. Omaan sänkyyni kävin nukkumaan. Tuntui tuvassa raikas tuoksu. Silti levottomana kääntyilin yön hämyssä peitteeni alla. Ihan turhaan laskin myös lampaita. Uni tullut ei huijaamalla. Silloin joku koputti ikkunaan. Kop, kop! Olin liikkumatta. Äiti havahtui myös. Kuka siellä on? Näin yöllä ja kutsumatta. Olen vedenhaltija lammelta. Anna kultainen kampani tänne. Sen poikasi minulta varasti, heti palauta ryöstämänne.
Kuun valoa lankesi lattiaan, kun kurkistin peittoni alta. Huusin äitiä, rukoilin Jumalaa, minut pelasta haltijalta. Kop kop, yhä jytisi ikkunaan, jossa häämötti vetinen tukka. Näky kaamea sydäntä kylmäsi. Olin varma, nyt perii hukka. Silloin äiti ikkunan raustasen kultaisen kamman heitti. Ja haltija kääntyi ja juoksi pois. Kohta hämärä hänet peitti. Kesäyössä ei minulle kuitenkaan vielä annettu unirauhaa. Äiti minua haukkui ja nuhteli. Toru vieläkin päässä pauhaa. Kesäpäivän kauhea seikkailu läksyn opetti aikamoisen. Enää koskaan minä en halua tavaroita kenenkään